Erkki Palviainen, valitsitte yhdessä puolisosi kanssa luonnonmukaisen synnytyksen kotona ilman ammattilaisten apua. Miksi päädyitte tähän ratkaisuun? Idea luonnonmukaisesta synnytyksestä kotona ilman ammattilaisen apua tuli Nealta. Hän on asunut Briteissä joku 90 vuotta ja siellä kotisynnytys on paljon normaalimpaa ja paljon hyväksytympää kuin Suomessa. Ja hän tuli tämän idean kanssa mulle ja sitten alettiin lukea aiheesta enemmän ja mitä enemmän niin kuin luki aiheesta lapsen parasta ajatellen, niin ei ole oikeastaan muita vaihtoehtoja kuin synnyttää kotona. Että täytyy tietenkin korostaa, että siellä täytyy synnyttää, missä kokee olonsa turvalliseksi. Ja meidän tapauksessa oli oma koti. Olisiko ollut jotain asioita, mikä olisi saanut mielenne muuttumaan siinä? Mä uskon, että toisena iltana oli hetkiä, että jos se olisi sanonut, että hän haluaa sairaalaan, niin mä olisin saman tien toiminut ja mä olisin lähdetty sairaalaan siltä siunatulta sekunnilta. Että oli niin kuin usko meinasi loppua, kun näin sen, että miten voimille synnytys vie, miten äärirajoille synnytys vie naisen. Miten varauduitte synnytykseen etukäteen? Se on aiheen alan kirjallisuutta, YouTubea, internetin tutkimista, juttelemalla ihmisten kanssa, jotka oli tehnyt aikaisemmin, niin on synnyttänyt kotona avustamattomasti. Mä ymmärsin, että tästä valinnasta tuli myös kritiikkiä ulkopuolisilta. Miten suhtauduitte tähän kritiikkiin? Suomessa on jotenkin kulttuuri, että kaikkea erilaisuutta pelätään ja meillä on niin kuin, ollaan pieni kansa ja kaikki haluaa, että toimii samalla tavalla. Esimerkiksi niin omat vanhemmat niin kuin se oli tosi koville otti heiltä ja he yritti pitkään puhua meitä niin sanotusti järkiinsä, mutta sitten kun he tajusivat, että tämä nyt on vaan näin ja me ei olla muuttamassa meidän niin kuin mielipidettä ja meidän tahtotila ei ole muuttumassa. Niin valitsisitteko kotisynnytyksen vielä uudelleen? Ehdottomasti. Ollaan ollut todella kiitollisia siitä valinnasta, että me synnytetään